Hei, kiva, että pääsit tulee. Aleksi Koskinen, ohjaaja, kollega, mutta myöskin niin kuin mainonnan suunnittelija ja valokuvaaja. Ja voit jatkaa tuohon perään vähän, että mitä kaikkea sä oikeastaan ootkaan? Jaa, ehkä siihen voi lisää myös niin kuin elokuvaaja, leikkaaja. Ties mitä kaikkea tässä on tullut vuosien varrella tehty. En mä tiedä, se lista on ihan älyttömän pitkä. Ja mä muistan, koska siis sä olit kuvaajana tommosessa multivitamiini, siis tämmönen lumikki. Kato, kun se... Onko se ollut semmosessakin? Sä olit semmosessa kuvaajana, joo. Siis doppina mulla. Koska tää on? 100 vuotta sitten. Mainoksen idea oli se, että koska siis lumikkia ei väsytä, koska hän on ottanut sitä vitamiinitablettia, niin häntä ei yhtään väsytä, vaikka hän on purassut omenasta ja kaikesta. Ja se oli ihan hauska. Onko se spotti jossain muuta? On mulla, mutta siis siinä on semmoinen, tiedätkö, vanhojen spottien kohdalla, koska siis mehän aloitettiin ennen YouTubea tekemään musavideoita, mainoksia, kaikkea, niin, niin ne ei oikein tallessa enää kaikki. Et mulla on joku semmoinen, siis tietysti jos menisi arkistoja, en mä tiedä, ne on ehkä tuhoutunut, mutta siis beta-nauhoja. Niin. Muistatko? Joo, meillä on himassa niitä. No mut hei, pieni sivupolku, niin siis me ollaan tehty yhteistyötä sillä, että sä oot ollut mulle niin kuin kuvaaja. Ja mä muistan jotenkin hämärästi, että sulla oli siis semmoinen niin kuin hyvä tatsi siihen, että sä pystyit niin kuin tarjoamaan myöskin kuvaajan ominaisuudesta. Hei, että voisiko tähän tuoda tämmöistä näin. Mutta sehän onkin ohjaaja ja niin kuin kuvaaja-ohjaajan semmoinen yksi hedelmällisin tapa tehdä duunia on se, että niin kuin siinä yhdessä luodaan. Mutta sitten kun sä oot tehnyt vähän kaikkea, niin kerro nyt pieni historiikki itsestäsi, kun tässä oikein niin kuin podcast-penkille sain sut istutettua, niin pistäs vähän niin kuka on semmoinen, niin kuin, ei nyt ihan hissipuhe, mutta siitä vähän laveampi. Hissipuhetta mä en osaa tehdä, mutta ehkä mä osaan tehdä historiikin, se on ehkä enemmän. Vedä semmoinen niin kuin tiivis historiikki, että ei niin kuin kyllästytetä katsojia ihan loputtomasti. Kuka on Aleksi Koskinen? Aleksi Koskinen Helsingistä. Aleksi Koskinen on tehnyt, mitä mä aloittaisin tämän? Mä innostuin itse asiassa niinku kuvaamisesta ja muusta joskus lukioaikana, tai 90-lukua. Joo. Ja sitten mä päädyin sen kautta niinku ottamaan bändipromoja kaverin bändeille. Oli muun muassa, musta tuntui, että mä tein Fintrollia ja sitten tuli Flaming Sideburnsia ja muuta. Sitten siitä silleen nopeana kelauksena, tää on nyt niinku työtä. Joo. Nopeana kelauksena mä olin yhtäkkiä Soundilehdessä, plus mä aloitin koulun samassa koulussa, missä säkin oot ollut, Tampereen taiteen ja viestinnän, mikä ikinä se nykyään onkaan. Oppilaitos. Ammattikorkeakoulukaan nykyään. Ja siinä lomassa mä perustin oman tuotantoyhtiön, aloin tekemään musiikkivideoita. Ja sitten se, totta kai tämmönen klassinen polku varmaan koko kaikilla muilla, että sitten tuli spotteja ja sitten... Klassinen polku, joo. Ja sitten spottejen jälkeen mä tein niitä aika monta vuotta. Tässä nyt puhutaan siis melkein 20 vuodesta. Joo. Ja sitten mä päädyin loppujen lopuksi Hasan Partners-nimiseen mainostoimistoon, jos mä vietin viimeiset 8 vuotta suunnittelijana, ohjaajana, kuvaajana, vähän kaikkena. Vähän riippui mikä oli projekti, niin vähän oma fokus oli vähän erilainen. Ja sitten se päättyi tuossa mun osalta tuossa viime talvena. Ja nyt mä oon takaisin friinä. Ja nyt mä oon sitten vähän tässä niin kun ihmetellyt, että mitä tekisi. Mutta ehkä silleen, niin kun, se mikä, jos nyt sit, miettii, niin kuvaaminen on ollut aina mua niin siis sellainen, että mistä mä tykkään. Ja sitten semmoinen niin nopea tekeminen. Mä en koskaan pääty. Mä oon aina kadehtinut kaikki mun frendejä, jotka päätyvät tekemään draamaa ja muuta. Mut jotenkin mua aina viehätti vaan se semmoinen niin kuin napakampi kertominen. Ja mua itse asiassa hauska siinä se napakas kertominen silloin joskus 2000-luvun alussa, kun mä aloin leikkaamaan myös niitä musavideoita, niin ne oli aina liian nopeita monen mielestä. Että mä leikkasin liian nopea, nykyään on varmaan helvetin hitaita. Nimenomaan. Mutta siis sellainen, että mä tykkään siitä sellaisesta, että miten sä voit tiivistää asiaa. Mua kiinnostaa tosi paljon myös se, että miten mä en ole taiteilija,
mä tykkään kaunista ja visuaalisista asioista. Mutta miten sen saa yhdistettyä siis niinku sellaiseen niinku kaupalliseen kertomiseen. Et se on ehkä niinku mikä mua on eteenpäin. Et se, että vaikka mulla on niinku paljon projekteja, jotka varmaan näyttää makealta, mutta mä yleensä yritän kumminkin, niinku, mä saan kiksejä siitä myös, että niinku, miten se juttu niinku toimii oikeasti niinku, kaupallisesti. Oikeesti? Niin, no silleen niin kuin... Eikö niinku taiteelliset toimi oikeesti? No mä sanon, ei, mutta ehkä mitä mä tarkoitan silloin on sellainen, että mä en ole niin silleen ohjaajana ikinä ollut, että, niin kuin, että mä teen jotain, niin kuin, että mä keskityn vaan siihen sellaiseen tiettyyn niin kuin moodiin tai rakentaa sitä semmoista vaan, että sitten kun mä oon työskennellyt myös doppina vaikka kuinka monen ohjaajan kanssa, jotka osaa nähdä just sen puolen, mutta mun ongelma on ollut ehkä myös, se on myös, se on niinku, mä en tiedä, onko se on hyvä vai huono puoli, mutta se, että mä oon jotenkin yleensä katsonut sen, niin sen, en asiakkaan vaan niin sen, että miten tämä, niin että se, niin se viesti tulisi läpi. Ja se mua kiinnostaa hirveän paljon siinä. No onko se sitten osasyy siihen, että sä päädyit myöskin sinne niin kuin mainostoimistoon? Joo, no se nyt oli, joo. Mä tein siis toissa musavideoita hiton paljon silloin 2000-2010, en edes muista mitä kaikkea tullut tehtyä. Mutta sit alkoi semmoinen, kun tuli ns. Digitaalinen muodosto, tuli Femma D, Mark, mikähän ykkönen. Ja Canonin Femma D ja sitten se kamera, jos joku ei tiedä. Se mullisti niinku itse asiassa mun tekemisen tosi paljon. Joo. Et mä tein jo silloin niin kuin liikkuvaa ja stiiliä sekaisin, ja se oli semmoinen niin kuin mindfuck monelle. Niin kuin, edelleen kysytään, että kumpaa sä teet, että mitä sä teet. Kaikkea niin kuin yrittää jaotella. Onneksi nykyään ei enää ole. Nykyään on... Niin kuin sä voit olla luova. Niin, nykyään voi olla luovaa. Ne on vaan työkaluja. Mutta silloin se ei ollut. Mutta se mikä siinä oli... Samoin kuin AI on myöskin työkalu, mutta ei mennä siihen. Ei ainakaan vielä. Okei, siis, ehkä me mennäänkin. Niin, mutta se mikä niin kuin musta oli kiinnostavaa silloin, että toissa kun tuli se digitaaliset kamerat, että ei enää kuvattu filkalle, ennen kaikkea stille, ja video kuvattiin aina niillä hirveillä kikkareilla, oli semmosia mörköjä. Digipeettahan sä tungit kaikkea eteen, että se vaan tuhoutuisi se kuva. Joo. Ja nyt kaikki haluaa tehdä sitä luukkia, se on mielestäni hauskaa myös. Mutta se Femma D muutti mun elämän sillä, tai mun työelämän sillä, että yhtäkkiä mä pystyn yhdistämään sen stiilin ja liikkuvan tosi helposti. Joo. Ja sitten siihen saakka B2B-maailma, eli nämä kaikki korporaatiot, niille tehtiin joko semmoista aivan kauheat sinistä kuvaa, tai sitten niille tehtiin jotain semmoisia poseerauskorporaatiopotretteja. Mutta yhtäkkiä tämä kamera musta mahdollisesti, mä en ole ainoa, vaan näitä olisi paljon näitä tekijöitä siihen aikaan. Mutta ne tajus, että okei, nyt me voidaankin alkaa tehdä meidän imagoa humaanimmaksi ja täällä pääsee joka paikkaan tällä kameralla ja tällä ryhmällä, tällä ihmisellä. Huomassa oli vielä yksi, se vaan alkoi typistymään se osaaminen yhteen yksikköön. Joo. Ryhmät pieneni, budjetit pieneni, mutta Story of my life. niin. Mutta sitten samaan aikaan se oli ihan sairaan siistiä, koska se mahdollisti niin paljon se kikkare. Ja sitten mä aloin tekemään tosi paljon B2Btä, ihan siis erilaisia brändishootteja. Ne oli siis tämmöistä enemmän dokkaripohjasta, koska siihen aikaan kaikki halusi tehdä semmoista makeat kuvaa, koska se oli aikaisemmin mahdollista ja laadukkaasti. Nyt se on ihan itsestäänselvyys. Ja sitten se meni, sitä jatkui. Vuonna 2017 mä kyllästyin totaalisti siihen. Ja sitten mä ajattelin jotenkin naivisti, että mä menen mainostoimistoon, että jos siellä pääsi etsiä jotain uutta puolta tähän näin. Niin sä oot ollut nyt siellä mainostoimistossa, sä olit se 7 vuotta. Mä olin 8 vuotta. 8 vuotta ja siellä pääsit sit tai sait vastuulle, sä puhuit jostakin, mitä sä teit siellä, sä teit vähän kaikkea. Siis suunnittelusta, mikä sun titteli oli siellä? Mun titteli oli Lead Creative. Eli periaatteessa kai se kääntyy suomeksi luova johtaja, mutta siis Hasan oli semmoinen motion tai content studio. Niin sä olit siellä... Mä olin sen yksikön, mutta siis tittelit on titteleitä. Sitten pikkuhiljaa, kun se alettiin ehkä hiffaamaan, että mitä mäkin osaan tehdä, ja sitten meitä oli muutama muu tyyppi siinä, Mark Stevenson ja kumppaneita, niin sitten se periaatteessa alkoi se rönsyilemään se, ja se oli sairaan siistiä. Siis se, että mun mielestä tommonen parhaimmillaan, mitä Hasani oli, siis just se, että
luova sekopäinen ympäristö, myös niin kuin parhaat tyypit tekee parhaiden tyyppien kanssa duunia ja se on hauskaa. Eli siis kehittyykö tämä motioni, koska siis mä oon tehnyt motionin kanssa jonkun niin kuin tämmöisen B2B, koska se ollut metsä, niin, ja siinä oli ihan motionin tuottaja, Östis taisi olla siinä niin kuin... Paitsi se oli Rightlandisilla, mutta joo. Okei, no mutta menee vähän limittäin, niin olen jotain muutakin sinne tehnyt, mutta siellä se on niin kuin ollut tuotantoyhtiö. Mutta sun aikana, niin rupesiko se muuttuu, koska mua kiinnostaa ei se ehkä muuttunut, mutta kun sä sanoit, että sä sait kehittyä siellä, ja sait, niin kuin, että sä sanoit, lainaan sua suoraan nytten, quote on quote, eli niin ne alkoi ymmärtämään, mitä mä oikeasti osaan. Sä sanoit äsken niin. Joo, no niin siis, tämähän on harvinaista, että jossain niinku, tommosessa niinku, silloin, nythän se on jo loppu koko Hasani, tai onko se alkanut uudestaan? Uudestaan nyt. No, ei mennä siihen, mutta niin, että siellä on saanut kehittyä ja niillä on ollut, ne on niinku antanut sun kehittyä ja sitten ehkä löytänyt sitä jonkun bisneskulman. Niin, siis jos mä ajattelen oman kautta, koska Hasan on niin iso semmoinen, parhaimmillaan meitä oli kai 150-180 tyyppiä siellä. Mutta silleen, että kun mä olen ollut yrittäjä jo niin kuin, se melkein 15 vuotta. Niin sulla oli se oma tuotantoyhtiö niin. 2000-luvun alkupuolella. Alusta siihen saakka. Sano se nimi nyt. Trefilm. Trefilmi. Liittyykö se muuten Tampere? Vai oliko se? Joo, se on enemmänkin puhas vitsi, mutta vai oliko teitä 3 siinä? Se oli Arturissa keksitty vitsi. Musta että Vauraan Ville keksi sen nimen. Mutta legendaarinen Arturi. Se on siis YÖ-talo vastapäätä oleva kuppila. Niin. On muuten edelleenkään olemassa. Ainakin musta se oli, kun mä kävelin tuossa joku vastakaperi ohi. Mut joo, siis mitä mä olin selittämässä? Eikö siitä, kun sä olit yrittäjä siis? Niin, niin joo, siis ehkä se semmoinen, niin siis, että tuommoisissa niin ympäristöissä, kuten niin kuin, esimerkiksi Hasan, missä on niin kuin paljon sairaan luovia ja taitavia ihmisiä, niin siellä se semmoinen tietty oma, niin kuin, että siellä pääsee tekemään paljon, jos sä oot niin kuin aktiivinen. Ja sit sä niin kun osaat tiedostaa tiettyjä asioita, niin kun niin kun, tarkoitan semmoista niin kun kehittymistä ja poimia asioita ja pysyy mukana siinä touhussa. Sillä vähän niin kuin, tiedätkö, vähän niin kuin myyden, että siellä ei anneta sulle mitään, vaan sun pitää tarjota. Niin ehkä mä tarkoitan tässä ehkä semmoisen, niin kun, että kun sä oot yrittäjä, niin sä et ole tottunut, että sulle ikinä annetaan valmiiksi mitään, niin. Vaan sun pitää oikeasti taistella sen eteen. Joo. Ja sitten niin jokainen duuni on aina viimeinen. Niin se sama pätee niin tuommoisessa niin yhteisössä, että niin että vaikka me ollaan niin duunikavereita, mutta sun pitää koko ajan niin petraa sitä ja niin kuin, että teet niin hyvin kuin se homman ja olla niin kuin, ja sitten kun me sen tuollainen yhteisö on myös sellainen, että sit työaikaa ei ole, vaan että mielellään toivottavasti niin kuin tehdään niin paljon, että tulee maailman paras lopputulos. Niin sitten kun on tämmöinen työnarkomaani niin kuin minä, niin sitten se niin kuin tiedostetaan ja sitä alta käyttää myös, niin kuin, tai se tajutaan, että okei, tuossa on potentiaalia ehkä. En mä tiedä, tämä nyt on vaan mun ajattelu, mutta siis siellä oli paljon muitakin. Ja mun mielestä jos siinä mielessä oli niin kuin sairaan siistiä just ne ensimmäiset 4-5 vuotta siellä ennen koronaa. Korona on, en mennä sen jälkeen se aika enää. Jotain siis, tapahtui. Niin, mutta siis just kun se ympäristö oli niin sellainen, että siellä oli siis aivan älyttömän hienoja juttuja, mitä pääsi tekemään. Ja siis sillä että vähän niin kuin taivasrajana. Että silleen, että hei, voisiko tämä olla mahdollista. Sitten kun sä oot ollut yrittäjä myös, niin sä näet silleen ne resurssit ihan eri lailla. Että yhtäkkiä mulla on paukkuja. Okei, nyt on AI vähän niin kuin sun paukut kanssa. Mutta se, että wow, okei, että mitä jos noi kaverit tulee jeesaamaan? Ja noi kaverit tulee jeesaamaan tähän näin. Että tämä ei olekaan vaan, että me mennään vaan kuvaa joku juttu, vaan että niin kuin, hyvä esimerkki on esimerkiksi, niin kun me tehtiin siellä semmoinen Tupla Space Expedition-projekti. Joo. Ja siis mä nyt ihan tarkkaan muista, miten se meni, mutta siis alun perin se oli vähän, Pablo Films teki siihen semmoisen tosi hienon niin kuin visuaalisen sellaisen ekan, vai teki peräti 2 kautta, mä en ihan varma. Mutta ja se oli niinku semmoinen, niinku, että seikkailtiin ympäri maapalloa, se oli tupla seikkailun nälkään. Mutta sitten se tuli uudestaan pöydälle ja sitten mä sattumatta olin Kankaan Jaakon kanssa kahvilla
Ja sitten mä aloin puhumaan tästä projektista. Ja sitten se oli silleen, niin kuin, että musta tuntuu, että se tuli siltä semmoinen, että mitä jos toi olisi enemmän sellainen niin kuin tosi TV-skaba. Että tehtäisiin niin kuin sen tyyppinen, ja se on niin kuin TV-sarja. Semmoinen mini-TV-sarja. Ja sitten siitä se oikeastaan lähti. Eli tästä on siis joku vuosi aikaa, ehkä se oli 2019 tai 2020. Joo. Ja sitten me niin kuin lähdettiin rakentamaan sen kautta sitä. Että niin kuin me otettiin ulkopuolen kirjoittaja, koska niin kuin todettiin, että meillä ei löydy semmoista ammattitaitoa. Niin kuin TV-sarja. Niin, TV-sarjan kirjoittamiseen Hermanni Koppola tuli kirjoittaa sitä. Ja sitten Kankaan Jaakko ohjasi sen. Ja me tehtiin sitten semmoinen, olisiko siinä ollut 4 vai 5 tai 6 episodia. Käytiin muun muassa Venäjällä tuolla. Siinä on idea sellainen, että kuka pääsee avaruuteen. Ja sitten lopussa mennään niin kuin lentämään Zero Gravity-lennolla Las Vegasissa. Ja sitten siellä leijutaan ilmassa. Mutta se, mitä siinä oikeastaan tapahtui, ei ole se pointti, vaan ylipäänsä semmoinen, että tohon aikaan, että hei, tässä olisi tämmöistä pointtia, että mitä jos toi tyyppi tulisi tekemään. Ja sitten kun sulla on se NS niin kuin ne muskelit sieltä Hasanilta, ja sitten niin sä pystyt niin kuin kehittämään ideoita. Että niin mun mielestä tuommoista ympäristöä on mahtavia siinä, että niin sitten kun sulla on semmoinen, niin että hei, että se ei jää, että jos mä olisin ollut vaan tuotantoyhtiönä kehitellystä juttua, ja mä olisin ollut niin kuin omalla Tre-firmalla tai sun firma ja sä olisit yrittänyt pizzaa, ei varmaan olisi ikinä tapahtunut. Että niin kuin se, että mä tapaan sen Jaakon jossain ja jne, niin se on ihan tsäkää, että se menisi eteenpäin, mutta se potentiaali, että tuommoisen pystyisi tapahtumaan niin oikeasti, niin sitä mä tarkoitan. Ja hei, tuohon mun pakko puuttua, koska tossahan on, että vaikka se olisi ollut niin kuin mun tuotantoyhtiön kautta, niin musta tuntuu, että se oleellinen on se, että Hasanilla on ollut se yhteys siihen asiakkuuteen. Mutta sitä mä tarkoitin just sen, että kun se on niin kuin, että kun in-house ja kaikki on tommosia niin kuin dissata, mutta tässä ei musta kysyä in-housesta, enemmän niin kuin siitä niin kuin saasta, että on ihmisiä, jotka niin kuin sattuu olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, mutta sitten sulla on ne oikeat resurssit siellä takana ja oikeat connectionit. No ne connectionit on, kato tästä, nyt me ollaan niin kuin jonkun ihan tosi oleellisen äärellä, koska se, että sulla on niin kuin se suora tai mahdollisimman niin kuin lähellä se kontakti sinne päättäviin elimiin. Että esimerkiksi niin tuommoisessa isossa mainostoimistossa, niin siellähän joku pääsee soittaa jollekin, joka päättää sitä, että hei, että voitaisiko tehdä näin. Ja sitten jos siellä innostutaan ideasta, niin sitten se lähtee ehkä toteutuu. Mutta sitten taas, kun jos vaikka tuotantoyhtiöstä, niin se joutuu menemään monta porrasta, vaikka se on se ihan tismalleen sama idea, niin se ei ehkä koskaan pääse sinne kulmahuoneeseen niin sanotusti se idea. Mä ymmärrän. Mä ehkä vielä tiputtaisin tuosta sanan mainostoimista. Mun mielestä se on enemmänkin, että ryhmä, jossa on mahdollisimman paljon niin kuin hyvää jengiä, jolla on hyviä suhteita, niin se on se tärkein. Että se, että onko se mainostoimista tai onko se joku tahansa, niin se on musta niin kuin, sinänsä, niin kuin, että sanotaan, että mä tarkoitan sitä enemmän, niin kuin mulle Hasani oli yhteisö, jossa oli niin kuin, että sellainen, että mulle se ei ollut koskaan toimisto. Mä oon siis periaatteessa syntynyt mainostoimistoon. Mun isä teki uran mainostoimistoissa, ei tosin kyllä millään luovalla. No, oli se luova, se oli Faktori. Ja niin mä oon niin nähnyt monta semmoista sykliä. Ja mulle ei ole semmosia niin kuin, koskaan semmoinen mysti, päinvastoin se on vaan semmoinen, missä mä oon taapertanut pikkupoikana. Jommassa limsaa ja pullaa. Ja sitten jne. Mutta niin mulle se ei koskaan rakentunut semmoiseksi. Että mulle se on enemmän semmoinen vaan, että okei, tää on kasa semmoisia tyyppejä, jotka niin kun tekee tällaisia asioita. Niin kun... No tosin yhden nimen alla. Niin no joo, se on, mutta se on brändi vaan. Se on brändi, mutta tässä oli tää mun ajatus siitä, että siis fine, se voi olla yhteisö, mutta se yhteisö ei pysty tekemään mitään, ellei niillä ole asiakasta. Todellakin. Ja se on, siis siihen tämä koko homma pohjautuu. Pitää olla niitä, plus että niinku pitää olla tyyppejä myös, jotka osaa niinku sit sen puolen pyörittää. Mutta sitä mä tarkoitan yhteisöllä, että, että yksin ja semmoisen on, niinku, että mitä isommat muskelit ja sen enemmän sulla on nyt mahdollisuuksia. Niinku, ja sitten, no joo, sitten se myös aiheuttaa tiettyjä haasteita. Hei, mua kiinnostaa, ja mä uskoisin, että aika montaa katsojaakin kiinnostaa toi in-house-tuotantoyhtiö. Mennään hetkeksi siihen maailmaan, koska sä oot ollut vetämässä semmoista toimistoa nyt viimeiset
8 vuotta. Kauan sä oot nyt ollut niin kuin taas yksinyrittäjänä? Nyt mä oon ollut ehkä 7 kuukautta. Joo. Niin, eli agency in-house, mikä nyt onkaan niin kuin se oikein nimi tälle, niin niitä alkoi tuleen, koska se oli 2008 tai jotain tällaista, alkoi tulee niin kuin in-house-tuotantoyhtiöitä. Mm. Mitä hyvää on in-house-yhtiöt tuonneet maailmaan? Pystytkö sä analysoimaan sitä ja mihin tarpeeseen ne on tullut? Koska sitä ennen oli vaan niin kuin irtonaisia tuotantoyhtiöitä, joita on vieläkin. Onko ne just pystynyt tuomaan sen, mitä sä ehkä tuossa vähän pyörittelit, että siellä on se... Se on ehkä se, niin kun... Että se luovuus on siinä lähempänä sitä tuotantoa. Joo, jos ajatellaan ihan niin tuotantona resurssina semmoisen, niin kuin, tuo puhuttiin niin kuin craftista enemmänkin, niin kuin, ja sitten sellaisesta, että ne, jotka pistää sen toimeen sen asian, tiedätkö, niin kuin, että sulla on ensiksi idea, mutta miten se pannaan toimeen, niin ehkä niin kuin, mitä mä sanoisin, musta tuo niin kuin in-houseen, niin kuin, no siis toimistomaailmassa ennen ja ehkä nykyäänkin vielä, niin totta kai siellä on paljon semmoista kamaa, mikä vaan kannattaa tehdä sisällä. Niin kuin, nyt mä en tarkoita sisällä sen takia, että olisi syy, vaan että se on nopeampaa ja sitten niin niihin voidaan reagoida. Ja niin kuin, sitten asiakkaan näkökulmasta se on helpompaa, että se on niin kuin joku entity mieluummin kuin että se on kasa. Niin kuin, paitsi että nykyään on kyllä niin sirpaleituneita niin kuin nuo asiakaspinnatkin. Mutta ehkä se semmoinen suola niin on, että jos sulla on hyviä tuottajia tai hyviä tyyppejä, jotka niin kuin osaa ratkoa, että miten niitä pitäisi tehdä, niin ne saa käyntiin nopeammin niitä projekteja. Ja sitten pystytään palvelemaan periaatteessa sitä, niin kuin sitä loppujuttua paremmin. Että niin kun siellä on jo alusta lähtien remmissä tyyppejä. Mutta siinä on aina tämmöinen, musta niin kuin, mua pyydettiin aikoinaan jo siis niin kuin 2010, eikö olisi ehkä aikaisemmin. Ehkä 2010 mua pyydettiin ekan kerran yhteen niin toimistoon just tämmöiseen in-houseen. Ja mä kieltäydyin silloin, koska mun mielestä niin kuin se ongelma oli siinä siis sellainen, että sitten sen alkaa näyttää myös siltä, kuin ne tyypit siellä, niin kuin niiden pipeline, että mitä sieltä tulee ulos. Että sulla on tietty, niin kun, ennen kaikkea nyt puhutaan siis, niin kun mua yritettiin saada niin kuvaajan kautta ohjaajana sinne. Että totta kai varmaan niin myös vähän tuottamista, mutta siis niin ennen kaikkea, niin siinä on aina sama riski, että sit se alkaa silleen, että kun se tunneli menee näin, niin sit siellä loppukärjessä on tyyppejä, jotka tekee sit niitä asioita. Ja sitten me tehdään aika saman, kumminkin vaikka me oltaisiin kuinka moniottelijoita, niin meillä on tietty tyyli jokaisella, jota me tehdään. Ja se on musta tosi negatiivinen juttu, se oli syy, miksi mä kieltäydyin aikoinaan. Mutta se, mikä musta on niin in-house-tuontoyhtiössä on se, että sit jos siellä on fiksuja ja hyviä niin kun, ja näkemyksellisiä niin semmoisia niin executive-tuottajia, niin ne on niin kun äärimmäisen tärkeitä. Just esimerkiksi vaikka otetaan tämä tuplajuttu esiin. Tai niin kun, ihan mikä vaan tämän hetken niin kun, tuotanto, mikä on tullut toimistoista, niin sieltä tehdään, niillä on niin paljon valtaa, siis sillä, että niin näkemyksellistä valtaa loppujen lopuksi, että ne voi tehdä pieniä viilauksia siihen. Mutta edelleen me tarvitaan niin kuin mun mielestä niin kuin siis se, että niin kuin tuotantoyhtiöt in-housena, siitä voi olla tosi montaa mieltä. Että niin kuin sillä, että siellä on niin kuin kokonainen jengi, ja vielä enemmän. Ne tarkoittaa, että niitä on paljon ja että siihen satsataan sillä, että yritetään nostaa muskelit niin korkealle, että ne voisi tehdä kaiken. Niin se on niin kuin, siis turmion tie. niin kuin, mun mielestä, niin kuin, siis tarkoitatko sä, että sinne niin kuin haalitaan? Niin kuin oikeasti niin kuin ne parhaat tekijät. Niin kuin, ja siis nyt mä puhun niin kuin kaikista kuvaajista ohjeista. Ja niin kuin, että haluttaisiin rakentaa sellainen, että sulla on semmoinen, ja sitten koska totta kai kuukausipalkkainen tyyppi on halvempi kuin se, että sä oot friikkuna, tai vice versa, en tiedä onko se halvempaa. En mäkään tiedä, koska se riippuu hirveästi, miten niitä laskee. Mutta siis niin, mä nyt vähän kierrellä ja kaarella, mutta mun ehkä summa summarum on, että mun mielestä in-housen
parhaimmillaan se Jäsennöityminen. Niin se, miten ne projektit lähtee käyntiin, jos ne tyypit otetaan niin kuin alussa. Ongelma on, että esimerkiksi niin kuin, ainakin mun kokemuksen mukaan, niin että pääseekö oikeasti niin kuin silleen alkulähteelle, niin kuin kun niitä ideoita presentoidaan ja muuta. Aika harvoin kuunnellaan ketään tuottajaa. Niin kuin sille. Ja se on hyvä asia, koska me myös dumataan monia ideoita silleen, että ennen kaikkea Suomi-buduilla, että helvetti alat tekee tollaista. Että niin ei ole mitään järkeä. Että niin toi ei tule ikinä niin kuin toimimaan niin kuin rahallisesti. Ja siinä on hyvät ja huonot puolet. En mä tiedä, niin kuin, se riippuu niin jutuista, että sellainen, ja mä ymmärrän niin kuin toimiston näkökulmasta sellainen, niin kuin, että se on hyvää myös liiketoimintaa. No niin. Siis koska siellä pyörii ne, niin kuin ne perusjutut. Sä voit pitää talon sisällä ja semmoista niin kuin sitä, ja ennen kaikkea sitä pystyt palvelemaan sitä kokonaisuutta paljon paremmin, koska se on semmoinen niin kuin, hallittavampi juttu. No eli siis asiakas saa siis jotain hyötyä. No kyllä mä väitäisin, että kyllä saa aika paljonkin hyötyä siitä. Mutta sitten se, että mut toinen, mitä mä vaan on se, että miksi mä just en ole alussakaan lähtenyt, mikä musta on ollut sellainen, että siinä on se paha tapa, tää on kaikki muista niin kuin in-house-tyyppejä, ja se on itse asiassa kaikki meitä, ei in-house, vaan kaikki tuotteet, että me tehdään tiettyjä asioita itsemme näköiseksi. Ja meidän pitäisi pystyä uudistumaan. Ja se on helvetin vaikeaa, sit kun sä oot niin kun jäänyt jumiin jonnekin. No, mutta sen takiahan myös in-houseit, kuten myöskin niin kuin perustuotantoyhtiöt, niin nehän käyttää ohjaajia, siis free. Mutta nyt mä en puhu ohjaajista oikeastaan. Mä puhun ihan niin ylipäänsä sit tekemisen tavasta ja kaikesta muusta. Et niin kun ohjaajat on asia erikseen. Nehän siis niin kun on ja sit kuvaajat ja leikkaajat ja kaikki. Joo. Mut se semmoinen, millä tavarassa työskentely, se on semmoinen tietty, niin kun, mä tunnen sut, sä tunnet ton, ja sit sä oot käyttämässä semmoista tiettyä. On ne usual suspects, jotka tulee tekemään sen. Ja sit se menee niin kun, ja tää on niin kun, sit kun sä oot sellaisessa tahdissa, mitä niin kun, siis mä väittäisin, että me oltiin sellainen parhaimmillaan Hasanin aikaa, niin me oltiin Suomen suurin tuontiyhtiö. Niin kuin silloin 2009. Me tehtiin, mä en nyt summia sano, mutta voin väittää, että niin kuin yksikään suomalainen tuontiyhtiö ei tehnyt niin paljon projekteja kuin me tehtiin. Et se oli niin kuin, se vauhti oli niin kauhea, ja sitten sulla tulee ongelmaksi se, että niin kuin, se alkaa myös muodostua. Että niin kuin, ne tyypit, joita sä käytät, on se, että koska ne on vaan pakko mennä maaliin, niin sitten se alkaa toistaa itseään. Tätä mä tarkoitan. Satski. Joo, osittain. Mutta siis niin kuin kaikkihan me pyritään, tai kaikkien kannattaa ja pitääkin uusiutua, koska vieriväkivi ei sammaloidu ja mitä näitä nyt onkaan kliseitä. Eli siis mä yritän vielä mennä tähän, että mihin tarpeeseen nämä on. Ne on niin kuin mainostoimistot kehittineet omaa liiketoimintaa edistämään, mutta sitten myöskin se, että se on niin kuin nopeampi ja lähempänä sitä asiakkaan päätöksentekoa, kun se on se tuotantoyhtiö siinä niin kuin viereisessä huoneessa. Ja sitten siellä voi tehdä sitä, niin kuin ehkä just vaikka, niin kuin sitä, vaikka tarjousmainontaa pystyy tekemään. Niin kuin. On, mutta mun mielestä toi on varmaan joo se niin toi tarjousmainonta, mutta edelleen mä väitän se, että jos siellä on fiksuja ja osaavia tyyppejä niin kuin tuottajina, ne pystyy tekemään tosi hienoja ratkaisuja ja auttamaan sitä asiakasta. Siis, koska sillä, että yhtä hyvin ne voisi sopia niin yhteistyöprojekti jonkun tuontoyhtiön kanssa, että te tekee meidän kanssa ja te hoidatte asiaa. Mutta sitten se on kumminkin vähän vaikeaa, koska ne tekee jonkun, ne ei halua ehkä vaan niin kun olla naimisissa sen yhden brändin kanssa. Joo. Ja se aiheuttaa sitten niin kismaa taas, että sä et ikinä, periaatteessa jos sä oot tekemään jonkaan yhteistyötä sillä niin kun kirjoit frame agreementin, niin sit sä oot niitten kanssa, ja sit mä voin väittää, että ne toimistot ei tee sunkaan niin kuin mitään. Niin sä oot yhtäkkiä in-house. Mutta se, miten ne pystyy tarjoamaan niin kun näkemyksellisyyttä siihen itse tuottamiseen, siihen siihen ihan niin kuin, nyt mä puhun niitä niin kuin vauvan askeleista siellä alussa. Joo. Ja se on tosi niin mun mielestä tärkeetä.
Mutta yhtä laillahan siihen voisi ottaa tuotantoyhtiön, niin kuin kova luutuottaja, joka tulee sinne ja sillähän on kaikki tämä sama tieto päässä. No, mutta jostain syystä se on vaikeaa. Että sitouttaa niin alkuvaiheessa niitä projekteja, koska ne on ihan siis, ne on tällaisia, ne on tällaisia palasia. Että sä kävelet jossain, mä lähden käymään vessassa ja sitten mä tapaan tuosta kadulla tuossa tyypin, että mikä tää juttu on, niin se lause on se. Vähän niin kuin sä sanoit äsken tuossa, että sanoit siitä siihen tuplajuttuun, niin. Että sä vaan heitit siinä niin kuin kahvilla ollessa. Niin, siis tätä mä tarkoitan, että ne on semmosia, niin kuin, ja sitten just tommonen, mä puhun sitten yhteisöllisyydestä ja sekopäisistä ihmisistä, jotka on niin kuin luovia ja kaikkea muuta. Ja sitten kun me törmäillään, joku sanoo jonkun, että se lounaspöydässä, siihen pohjautuu mun mielestä, niin kuin, ja se on tosi vaikeaa, jos on ulkopuolisia tyyppejä, niin kuin ulkopuolisia firmoja, että ne olisi koko ajan istumassa siellä meillä. Niin kuin, niinpä. Niin. No toi yhteisö, kun nykyisin niin kuin sit taas, että meillä on tuotantoyhtiöitä, meillä on in-house tuotantoyhtiöitä, mutta sitten niin sä oot myöskin päässyt vähän tekemään tätä, sä puhut tästä luovasta ryhmästä ja tämmöisestä niin kuin, porukasta, löyhemmästä porukasta, niin sä oot tehnyt esimerkiksi Woltille nyt ihan vasta mainoskampanjaa, kerro siitä projektista, että siinä oli, oliko tämä Mark oli siinä siis niin kuin... Joo, Mark Stevenson kanssa. Ja siis siinä, oliko tässä niin kuin mainostoimistoa vai oliko tämä niin kuin, onko tämä just semmoinen niin kuin löyhempi porukka, joka lähti suunnittelemaan ja kehittelee. Ja siis lopputuloksessa amerikkalainen Hollywood-tähti Owen Wilson, jonka kanssa pääsit tietysti tekemään, kun sä ohjasit sinne mainoksia, niin mennään siihen tietysti kohta, mutta niin kerro tästä, että koska nykyisin voi olla myöskin tämmöinen, niin kuin, jos asiakkaalla riittää luottoa, niin se voi ottaa tämmöisen, niin kuin, ettei sen ei tarvitse olla toimisto, sen ei tarvitse olla tuotantoyhtiö eikä niin kuin in-house, vaan se voi olla jotain muuta. Joo, siis tämä ehkä niin kuin pohjana on mun mielestä tämä pohjustus. Mun mielestä niin kuin, minkä mä esim. Tuolla just tuossa niin Hasan aikana opin, on se, että asiakkaiden puolella, niin kun, koska siis kaikki tekniikka ja kaikki AI ja muu ja kaikki niin kun kehittyy, asiakkaan puolella on itse asiassa nykyään todella hyviä tiimejä. Siis, niin kun ja asiakkaalla rupeaa olemaan myöskin omat tuotantoyhtiöt. On joo, omat tuotantoyhtiöt tekemään tiettyjä resursseja. Vähän niin kuin just sillä, se on just ehkä sitä tarjousmainonta ynnä muu osastoa. Semmoista niin kuin, niin, eli tämä tavallaan niin, nyt... ne ei ole niin kuin ehkä sellaisia, puhutaan herohommista, niin sit ne yleensä siirretään ulkopuolelle. Tämä oli just yksi niitä. Mutta esimerkiksi Woltilla ihan siis super niin kuin lahjakasta jengiä siellä niin kuin niillä. Et ne oli niin kuin... Tämä on ollut siis pitkä projekti, me ollaan Markin kanssa siis niin kuin, tehty kaiken näköistä ja sitten niin kuin Mark... Mitä mä menisin sitä kertomaan? Tämä alkoi niinku, tämä Volt-kuvio sillä, että Mark ja toi Macwell Creative Helsingistä, ne teki tuossa viime syksynä yhden Volt-projektin Jenkeissä. Joo. Sekin tuli, puhuttiin aikaisemmin suhteesta, niin että meistä, tai itse asiassa me tehtiin yhtä projektia ruotsalaisen firman kanssa ja sitten sieltä tultiin suositeltu. Ja näin yleensä menee eteenpäin. Ja sitten totta kai se oli pitsi sitten ja siinä oli, mä en muista mitä siinä oli mukana ja sitten Macwell voitti sen. Niin kun, se oli ennen kaikkea, siis oli valmis kässäri, mutta niin kun, tai siis niin kässäri oli sellaisessa kohdassa, että se pitää rakentaa eteenpäin. Mutta mä tarkoitan, että ne on niin kuin in-housena jo tehnyt. Mä en ihan tarkkaan muista, voi olla, että mä vetelen eli Voltti on in-housena tehnyt. Voltti on tehnyt in-housena jo niin kuin työtä. Ja sitten se tarvii vaan, niin kuin, mutta se tarvii edelleen craftia ja se tarvii edelleen niin kuin näkemyksellisyyttä ja muuta. Ja sitten yhteistyökumppaniksi valikoitu Macwell. Se meni hyvin. Sitten siellä losin päässä, kun se kuvattiin, ja sitten alettiin juonimaan uutta. Ehkä tässä just se, että niillä on niin kuin, mä en mene sen tarkemmin sen, miten se projekti meni, mutta niin kuin, just tässä se tärkeä asia on se, että noin niin kuin asiakkaan puoli on muuttunut niin kuin
tietyissä asiakkuuksissa. Se pystytään tekemään niin pitkälle niitä asioita ja sitten ne vaatii niin kuin, lähinnä niin kuin semmoista, mitä mä sanoisin, hienosäätöä ja muuta. Ja sitten totta kai sit se eksekuutio, niin kun se on ihan eri juttu sitten. Mutta mennään nyt tähän, jos tähän filkkaan mennään tarkemmin, niin meitä oli siis loppujen lopuksi niin kun ehkä ydintiimissä 5 tai 6 tyyppiä, niin kun, jotka teki sen koko niin kun craftin. Samoin kuin Nat Briscoe Ars & Sciencelta kirjoitti sen kässärin. Ja sitten me yhdessä Ossi Honkasen ja Andrewn ja Markin kanssa stilisoitiin sitä sitten niin kun, ja asiakkaat tuli paljon kanssa ja sitten niin kun valikoitui monien mutkien kautta. Meillä oli monta kässäriä. Joo. Ja sitten niistä valikoitui se, niin se itse filkka, mikä päädyttiin sitten tekemään Owen Wilsonin kanssa. Tai itse asiassa me tehtiin aika helvetin monta filkkaa, mutta niin. Mut joo, siis hyvin pienellä tiimillä ja niin kun näin jälkikäteen niin katsottuna, niin en mä tajua, miten se onnistui. Siis koska timeline oli siis silleen, että sanotaan, että se tuli maaliskuun lopussa ja sitten toukokuun alussa me kuvattiin. Eli me kuukaudessa pantiin niin kässäristä lopputulokseen. Ja plus, että se oli vielä skapa siinä välissä. Että musta tuntuu, että siinä oli joku helsinkiläinen toinen toimisto, en nyt muista nimeä. Tai itse muista, mutta en sano. Joo. Ja sitten ne valitsi meidät sitten niinku siellä. Että musta tuntuu, että ne kaverit katsoivat, että tämä ei voi toteutua. Tämä ei voi onnistua. Että se on niin hullu aikataulu. Se piti olla siis toukokuun puolivälissä valmis. Että se lähtee se kesäkamppi sitten käyntiin. Mutta siis sitten kun osaavia tyyppejä, niin hommat hoituu. Meillä oli myös ehkä yksi maailman parhaimpia tuontiyhtiöitä Ars & Science Lontoosta, niin kun, joka on tottunut tekemään niin kun mega isoja tuotantoja. Niin ne oli meidän niin tuotantoyhtiöpartnerina. Ja sitten Nat Briscoe on tehnyt tosi isoja spotteja muun muassa Gordon Ramsayn kanssa etukäteen. Ja sitten, joo. Siis kuka oli tämä, joka on tehnyt Gordon Ramsayn kanssa? Nat Briscoe, se ohjasi sen pääfilkan. Niin just. Eli siis jos joku on käynyt katselemaan filmejä, niin siinä on semmoinen filkka, missä ollaan semmoisen kadun pätkällä. Se on niin kuin se pääfilmi, missä on semmoinen Owen selittää kaiken näköistä ja toivoo, tai ihmiset ymmärtää väärin sen. Että joo, niin kun, klassinen väärinymmärrys. Niin, ja sitten tapahtuu kaikkea hauskaa. Sitten mä ohjasin sit siihen semmoisen 11 filkan sarjan semmoisella penkillä. Semmoisia ns. Niin kuin someja. Joo. Ja sitten mä otin myös siihen stillit sit niin kuin siellä kuvauksissa. Tämä kaikki tapahtui 1 päivän aikana 10 tunnissa. Pääfilkka, stillit ja some. Meitä oli semmoinen 130 tyyppiä siellä paikalla. Joo, kuulostaa ihan kunnon tuotannolta. Se oli joo. Mutta sanois nyt vielä, niin kuin pureudutaan tuohon vähän, että noi on selkeitä, mitä sä teit siihen niin kuin kuvausmielessä, mutta mitä sä teit ennen sitä? Oliko sä siis niin kirjoittamassa sitä päämainosta? Me oltiin, joo, siis me ollaan niin Markin kanssa vähän niin kuin se tuottajapari. Vähän riippuu keisseistä. Välillä mä oon niin ohjaaja ja kuvaaja, mutta sitten meillä on myös niin projekteja, että mä niin kuin, ollaan Markin kanssa niin tuontaa yhdessä. Että jeesataan toisiamme. Mikä Markko on niin kuin executive producer yleensä. Et se on niin kuin sen titteli. Mutta onko hän myöskin sitten niin luova? No joo, totta kai. Niin kun... Totta kai, selvä. Joo. Ja sitten me pistää menemään. Ja tämä oli vähän semmoinen keissi, että niin, en mä tiedä. Mä oikein muistan niin helvetin. Mä olin niin loppu sen projektin jälkeen, että mulla meni varmaan kuukausi palautella se. Mutta no. Ehkä, toivottavasti tuli hyvä korvaus. Se oli ihan ok. Very good. Mutta siis sä olit kirjoittamassa sitä joo. Ja suunnittelemassa sitä konseptia yhdessä Voltin in-housein tiimin kanssa. Siellä oli globaali Voltin tiimi. Ja oliko tässä siis niin kuin mainostoimisto ollenkaan? No Macwell Creative Helsingistä. Mutta se, että mikä se niiden rooli on sitten? No periaatteessa niin kuin toimisto. Mutta oliko siellä niin kuin AD ja copywriter vai? Ei, se prosessi oli enemmänkin silleen, että projektijohto. Niin, se oli enemmänkin projektijohto ja sitten niin kuin luovan, mitä mä nyt sanoisin, me oltiin kaikki, siinä mielessä, kun tämä oli vähän kuin muista uudella tavalla tehty projekti. Tämä kiinnostaa mua siis. Niin, että me kaikki niin kuin tuettiin toisiamme, että se ei ollut sellainen niin kuin klassinen, että mun mielestä Macwell ylipäänsä ei ole klassinen suomalainen mainostoimisto, vaan se on enemmänkin niin kuin,
firma, joka kattelee niin kuin vähän, miten voisi eri tavalla tehdä projekteja. Mun mielestä niin kuin ehkä, niin kuin, se on ehkä semmoinen, mikä mua kiinnostaa tässä syy, miksi mäkin lähdin friikuksi, koska meitä alkaa, niin kuin, Suomessa on tosi paljon ammattitaitoa, hyviä tyyppejä tekemään, ja vielä puhumattakaan vielä globaalimmin. Ja niin kuin, mun mielestä meidän pitäisi enemmän vaan niin kuin, nyt tässä palataan ihmistä sanoit aikaisemmin siitä, että pitää olla totta kai ne connectionit niin asiakkuuksiin. Niin. Mutta se, että sitten niinku niiden ryhmien kasaaminen, se on musta niinku siistiä, että sellainen niinku uudella tavalla tehdään niitä juttuja. Et mun mielestä niinku maailmalla tehdään jo sitä. Niinku että Suomessa on aika vielä edelleen sellainen toimistoajattelu. Joo. Mutta ei tämä ole niinku mitenkään uutta niinku, ja erikoista. Että sellainen, että niinku, et kasataan tiimejä ja sitten niitä alkaa tekemään. Suomessa on muutama toimisto, jotka tekee niin jo. Joo. Mut, mitkä toimistot? No mun mielestä niinku esimerkiksi Supersonilla on vähän nyt semmoista ajattelua niinku alusta lähtien. Joo, kyllä. Mutta se, että miten se toimii, niin siitä voi olla montaa mieltä. Että niinku, ehkä suurimpia haasteita noissa tuommoisissa keisseissä on se projektin hallinta. Niinku, se on tosi vaikeaa. Sitten siitä tulee ikävä sellaista isoa koneistoa, jossa on sellaisia tyyppejä, jotka on kling, kling, kling. Sitten kun se on semmoinen free ride. Mark esimerkiksi, niin se oli mahtava tässä Volt-jutussa, se juttelee, sen työaika oli silleen, että silloin meillä oli Losissa jengi, sitten oli Helsinki, olisiko meillä ollut Saksa, Briteissä meillä ei ollut ketään. Mutta sitten me kuvattiin Ausseissa. Se eli niiden kaikkien aika ikkunoiden välissä. Kaikkien. Musta on, se ei nukkunut 1,5 kuukautta tai 2 kuukautta ei ollenkaan. Mutta joo. Mutta lopputuloshan on toiminut hyvin ja se on niinku... Se on joo. Kyllä mä linkitän sen tonne noin, vaikka sun sivut tonne, niin pääsee katsomaan niitä sunkin joo, se oli tekemiä kyllä, siis niinku, oliko siistiä? No ihan varmasti. Niin, ja miten tämän kanssa toimitaan sitten tämän kansainvälisen tuotantoyhtiön kanssa, kun sä sanoit, että ne on tottunut tekemään isoja tuotantoja, niin näkyykö se siinä, niin kuin miten ne pisti homman pyörimään siellä, että se niin kuin myös oikeasti toimii? Näkyy totta kai. Siis, niin kuin se on aina niin kuin, että vaikka siis näin suomalaisena katsottuna se budjetti oli ihan siis järjetön, niin sitten siis niiden kulmasta katsottuna niin se oli semmoinen perus. Ja siis ehkä semmoinen rentous, mikä siinä hommassa oli. Mutta totta kai aina kipuillaan rahan kanssa. Nekin varmaan kipuilee. Kyllä me kipultiin tosi paljon. Mutta se semmoinen, että kun sä oot tehnyt sen tuolla skaalalla, se on aika älytön, sit kun on semmoinen 130 tyyppiä ryhmässä. Me kuvattiin Brisbaneissa Australiasta. Meillä on semmoinen yksi, mitä mä nyt sanoisin, korttelin lähiö oli meidän loppujen lopuksi. Se on niin kapea, että kaudut me oltiin sulkea suuri osa siitä alueesta. Että ne autot sulki sen vaan. Joo. Ja siis se on logistinen, että eihän mä nähnyt mitään oikeastaan. Siis mä olin niin semmoisessa putkessa siellä itse, että sitten sen kuvauspäivän ajan. Mutta... Hei, yksi hauska yksityiskohta tuosta kuvauksesta. Sä sanoit, että sä olit siellä kauttaa katsomassa vähän Brisbaneissa paikkoja ja sun piti tosiaan löytää se puistonpenkki-juttu. Niin, niin sä kerroit joskus aikaisemmin, että sä löysit mielestäsi sen täydellisen spotin siihen, joka oli oikein elokuvallinen ja ehkä vähän Forrest Gump. Se oli jo tosi hyvä, joo. Niin kerroppas, että mitä sitten tapahtui? Ohjaaja löysi täydellisen spotin. Niin, en käy koko paljon tätä dramatisoida, mutta siis ehkä semmoinen... Totta kai, tämähän niin tarinaahan me kerrotaan tässä. Niin, no joo, siis enpä ollut aikaisemmin tehnyt A-list-tyypin kanssa töitä, eli siis niin kuin Hollywoodin A-listin kanssa, eli Owen Wilsonin kanssa. Onneksi meidän apulaisohjaaja oli niin kuin hyvinkin kokenut tyyppi, ja sitten se oli vaan sille, kun se katselee vaan sit ympärillä. Nämä tyypit tarvii siis, niin kuin, ei nyt siis niin kuin turvamiehen ympärille, mutta niin kuin, ne haluaa aika sille suljettuja ja rauhallisia paikkoja. Ja mitä mä en olisi ajatellut tuon tason tyyppiin, niin kuin, että mulle se oli vaan makea mesta, että niin kuin, eikä siinä sinänsä erikoista ollut, mutta sitten sit se oli vaan silleen, että, että tänne me ei kyllä voi tulla, että tässä on niin paljon silmäpareja ja muuta, että me ei päästä tekemään mitään. Että se on täynnä kuva.
Sinänsä on hauskaa, että sitten me siirryttiin kyllä vähän niin kuin sivuun siitä, me löydettiin paikkaa, niin mä päädyin muun muassa seuraavana päivänä Brisbanein johonkin lehteen ja mua epäiltiin Runner-sarjan ohjaajaksi, koska ne luuli, että Owen Wilson tekee sitä siellä, vaikka siinä olikin sairaan isolla Volt niin kuin yhdessä laukussa ja kaikkea. Mä en tiedä kukaan Celia Volttia. Joo. Mutta siis joo, kyllä siis mä olin Redditissä joka paikassa istumassa Owenin kanssa penkillä ja kaikkea muuta, mutta Celia niin kuin se semmoinen, mikä tää onkaan tämmönen 15 Minutes of Fame. Niin, joo. Tuli siitä. Mutta eli siinä paikassa ei voitu... Ei voitu kuvaa, mutta sitten me siirryttiin ja löydettiin hyvä spotti sit vierestä ja sitten niin vähän silleen puukatveesta. Ja ei ehkä niin siis kuvallisesti niin siisti, mutta... No mutta eli siis se, että sulla on A-listin tyyppi, niin se tuo sitten ihan omat haasteensa siihen. Joo, siis se oli ainoa haaste. Mun täytyy sanoa, että siis Owen Wilsonin kanssa en halua kuulostaa niin Hollywood-leffan markkinointipuolta, mutta sen kanssa tekeminen oli siis aivan käsittämättömän siistiä ja helppoa. Et se oli niin kuin, se teki duuninsa ja vielä tarjosi lisää niin kuin ottojen väliä. Se oli siis niin kuin todella hyvä. Ja siis se semmoinen niin kuin sen tapa, että niin kuin etukäteen muuta olette kuultu, että se on niin kuin maailman kiltein ihminen ja niin kuin ihanin tyyppi. Ja sitä se oli. Niin kuin sen kavaa, se vaan niin kuin meni smoothisti. Homma päättyi siihen, että se, kun me oltiin kuvattu sit se muutama tunti siinä meidän spotteja, ja sitten oli vaan se, että toimittiin kuin aviopari. Mutta mä en tiedä, oliko se negatiivista vai positiivista. Otetaan positiivisena. Kyllä se oli, me vielä sen jälkeen sitten jupati kaikkea muuta illalla. Mutta joo, se oli siis tosi hyvä. Siis se on niin kuin, siis, että miten se tarjosi ja niin kuin, siis miten, totta kai me oltiin niin kuin, me kirjoittiin Honkasen Ossin kanssa niitä laineja sillä. Joo. Yhdessä sit asiakkaan kanssa vähän muokattiin. Mutta kirjoitti niinku suoraan Owenin suuhun ne. Mutta se kun se tuli sieltä, niin se sai vaan ne niin klangaamaan niinkin yksinkertaista asiat. Se on silleen musta niin vaan ihan käsittämättömän hienoa. Ja se täytyy muuten sanoa, että sehän ei esitäkään. Siis Owen Wilson vaan. Et se on sen tyyppinen hahmo. Niin hän ei siis näytellyt, vaan hän oli oma itsensä. Se oli ihan superhyvä. Ja sitten miten se just niin kun, se pystyi kuitenkin varjoamaan ihan valtavasti niitä. Et kyllä se näkyy, että miksi se on Owen Wilson. No parhaathan toimittaa. Niin, se on. Joo. Ja tässä podcastissa monen ohjaajan kanssa on päästy just siihen, että kun on hyvä tai oikea roolitus, oikea tyyppi siinä kameran edessä, niin se tekeminen on niin paljon kivempaa, koska silloin se antaa sulle ja sä voit... On, siis just tää. Siis ja sit se sun ohjaaminen ei enää tarvi ollakaan muuta kuin, että hei, että seisot tossa. Niin, että mä menin sellaiseen palaveriin ennen niin kuvausta edeltävänä iltana sen kanssa. Ja sit se oli silleen, että voit sä lukea mulle nää. Ja sitten mä sanoin, että ei lue sä mulle nää. Sitten mä sanoin sille. Okay. Ja sitten se oli, okei, mä luen näin. Sitten se alkoi lukemaan. Sitten ensimmäinen, onkohan se tullut jo sieltä semmoinen japani, kun se opettelee japania. Mutta se ei osaa siis japania. Ja sitten se oli silleen, että se takelteli sen kanssa siinä. Mä että älä hätää, että se on tosi hyvä, että se kuulostaa tuolta. Ja sitten se lähti vetämään. Sitten se vaan heittäytyi siihen tekstiin. Joo. Ja se oli vähän, siihen saakka mä stressasin aivan kauheasti, että mitähän tästä tulee. Koska siis toissa me kuvattiin siis sen yhden päivän aikana toissa pääfilkka. Sanotaan, että se alkoi vaikka 8 se kuvaukset ja ne päättyi 1. Sitten mun piti ottaa stillit, me tehtiin 4 kappaletta kiivisuja. Joo. Mä olin varannut siihen itselleni aikaa ehkä sen tunnin puolitoista, me kuvattiin vartissa ne, koska pääfilmi oli myöhässä. Et silleen, jos mä halusin kuvaa kumminkin niitä someja vielä, tai niitä penkkijuttuja, niin silleen niin kuin valosan aikaa. Jep. Ja sitten mä vähän lyhensin sitä mun niitä stillejä. Musta tuntuu, että me kuvattiin sillä, että mä en tainnut katsoa kertaakaan ruudulta. Että Assari huusi vaan, että tää on skarppi, tää on skarppi, tää on skarppi. Joo, se riittää. Ja sitten mä toivon vaan, että Kassu FLC hoitaa hommat. Kuka hoitaa? Kassu. Joo. Ja kumppanit FLCltä. Ja siis stillipostit. Joo. Ja sitten sit me siirryttiin sinne penkille. Mutta joo, siis edeltävä iltana, niin kun se lähti vaan niin smoothisti, niin mulla ei ole mitään pelkoa siirryä. Mä olin ihan varma, että jos mikään
ukkonen tai muu ei tuu, niin me ollaan ihan sairaan nopeita. Sitten se oli vaan sellaista, että meillä oli teleprompteri, missä näkyi tekstit. Joo. Ja että tietää, mitä about puhuu. Ja se vaan pisti menemään. Ja sitten vaan vähän joutui antaa jotain juttuja. Että vähän se, että tuohon puhutaan. Että totta kai ne oli aika selkeästi kirjoittuja valmiiksi sille, että niitä oli pureskeltu jo, että kaikki oli setattu. Mutta sitten vaan se, että pam, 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 pam. Ja me tarvittiin lopettaa 2 tuntia etuajassa. Silleen, että meillä oli, muista meidän räppi oli ehkä 8, musta me lopettiin 6. Ja kaikkea vaan, että nytkö se oli jo valmis. Mä en tiedä, mitä mä olisin tehnyt toisin oikein. Siis muuta kuin vaan pitkittää kuvia ja niin ottaa. Ja sitten oli semmoinen, niin, en mä tiedä, en mä olisi tehnyt mitään toisin. No siis huippunäyttelijä toimitti siinä. Niin, se siinä on just sellainen, että sellainen, ja sitten se mikä on, että ton tason tyyppien kanssa siis että se pystyy ottaa 3 erilaista vetoa. Ne oli täysin erilaisia, mutta ne klangasto yhteen. Sillä, että sitten kun mä leikkasin, sitten kumminkin rytmi oli ns. Vähän, on sitten kai aika nopea. Semmoista perus kumminkin pam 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 kamaa. Mutta saattoi olla, että ne oli eri ottoja ne kaikki. Ja niissä oli vähän eri nyansseja. Vähän riippuu, että missä kuvakoossa ollaan. Joo. Toki me kuvattiin siis 2 kameraa, yksi laaja, yksi tiivis. Mutta silleen, että mä fokusoin enemmän kumminkin, että mä katsoin, että toi on että tässä vähän tiiviimmässä, että ota vähän alaspäin. Että otetaan yksi sellainen veto, missä on vähän vähemmän intensiteettiä. Joo. Ja siis ne erot oli isoja, mutta samaan aikaan superpieniä. Mä en oikein osaa kuvailla, mutta se oli tosi omituinen. Sillä, että koska yleensä on tottu siihen, että kun pyytää, niin sit se on sillä, että sieltä tulee se sama homma, vähän varjoiden. Mutta tuossa oli jotain enemmän maagista. Mä en tiedä, mikä siinä oli. Tähtipölyä vähän. Ei, kun se ilmaisu, ei se ollut sellaista mä unohdin kokonaan, kenen kanssa mä olin tekemässä. Siis se oli ihan... Se oli vain esiintyjä. Se oli mulle ihan vaan ei missään kohdassa. Ja ylipäänsä mä oon tehnyt siis kumminkin urallani kaikkia Metallican ja muiden kanssa käynyt kuvaa niitä. Ja, mä oon tehnyt semmosia supertähtiä ennenkin. Että se ei ole sellaista mulle... se oli hienoa, että se oli niin... Mä palaan vielä itse sen työmoraaliin. Se oli se teki hommansa. Ja se oli skarppina siitä hommastaan. Ja se on musta siistiä, että se oli just kun tehnyt tämän musapuolta ja kaikki just tiettyjä bändejä, jotka on lopettanutkin jo, jotka on tehnyt comebackkääkin. Ja sitten että sellainen että se ymmärtää sellaisen että miten meidän, että tää on mun duuni. Joo. Tiedätkö, että pitää suorittaa. Sitten kun kuvat jotain tiettyjä bändejä, en mainitsemaan nimiä, mutta niiden kanssa sillä, että kun niitä ei voisi vähempää kiinnostaa se. Sellainen, vaikka se on niiden julkisuus, mikä pitäisi todellakin kiinnostaa. Siis... Se on aina ollut sellainen... Hyvä termi toi, se on niille julkisuus, se on niille mainos. Niin, tapaa. Mä oon aina hämännyt tässä hommassa, kun me tehdään, että kuinka me että ei me pahaa yritetä, vaan me yritetään tehdä parasta kaikki. Ja niin se on musta ollut omituista, just enemmän kaikkea musapuolella. En ole siis vuosia kyllä kuvannut sitä. Mutta siellä oli aina sellainen, että minkä takia, että mun pitää pyydä anteeksi, mä oon täällä. Aina on hyvä pyytää anteeksi olemassaoloa. Joo, mutta se oli jotenkin outoa. Mua kiinnostaa, että miten sä näet nyt alan tilanteen tällä hetkellä? Onko sulla fiilistä ja näkemystä siihen? Koska pohjustan, että jonkun verran on itse kuullut, että no varmaan siis taideleikkaukset, ainakin jos ei nyt tähän mainospuoleen vaikuta, mutta että silleen henkisesti saattaa vaikuttaa. Tukileikkaukset siis luovaan tekemiseen, mutta myöskin jos pureudutaan tähän mainoselokuva-alaan, niin onko sulla jotain fiilistä siitä, että missä nyt mennään tällä hetkellä Suomessa? No, lähtökohta on se, että koskaan ei musta ollut hyvä.
Et aina on joku pielessä ja niin kuin aina tulee joku uusi juttu, joka pitäisi ottaa haltuun ja sitten niin kuin kaikki on vaan ihan perseestä. Ja talous ei ole koskaan... Ei ole, siis niin kuin, kukaan ei tee, ja sitten jos joku kehtaa sanoa, että niin kuin menee hyvin, niin sitten se dumataan aika äkkiä ja sitten vaan toivotaan, että ne droppaa äkkiä. Tämä on joku Suomi. Tämä on Suomi-juttu, joo siis. Mutta siis, mä oikein tiedän, siis, kun tämä on aina tämmöistä, niin nyt kuulemma on siis jotenkin, mä oon kyllä kuullut tätä tosi monesta, että on jotenkin erityisen hiljaista. Joo, samaa viestiä on tullut mulle. Mutta sitten samaan aikaan mun mielestä aina on ollut hiton vaikeeta, että ne mun mielestä tyypit, jotka aina löytyy se, joka tekee yhtäkkiä jotain uutta ja sitten se homma lähtee jotenkin lentoon. Nyt mä en puhu oikeastaan taloudesta, mä puhun ylipäänsä vaan tästä tekemisestä, tekemisen kulttuurista. Mä en niin. Mä uskon siihen jotenkin, että aina tulee tämmöinen tarinankerronta jatkumaan ja se, että ne välineet muuttuu vaan tässä ympärillä. Ja sitten tämä meidän taloudellinen tilanne, se on se mikä on. Että sun vaan pitää jotenkin aina vaan mukautua siihen. Että se, että jos... Sä puhuit siitä uusiutumisesta. niin se on että se on vaikeeta ja sitten hyvästä tai semmoista turvallisesta on vaikea päästä irti. Ja sitten sä haluat semmoista vakautta elämää ynnä muuta. En mä tiedä. Sitä tää ala ehkä ei voi tarjota. Tää ei ole ikinä tarjonnut. Mä muistan siis, tuossa mun isä oli siis, ihan nopea vaan anekdootti kauempaa. Mun isä oli siis mainostoimistossa ja sitten tää on nyt mun käsitys, että se toi Turkamait kumppanilla alkoi tuomaan noita mäkkejä. Ja sitten se oli vähän niin kuin sellainen, niin, siis ja niin kuin ylipäänsä sen työkulttuuria, että niitä alettaisiin käyttää, koska siinä oli piirretty kaikkea 80-luvun alusta tai 70-luvulla. Mutta sitten oli esimerkiksi sellainen kulttuuri tuossa joskus 90-luvun alussa, kun ne alkoi olla niin hyvin ne koneet, että niillä oikeasti alkoi taittamaan, että se ei enää ollut semmoista käsinleikkaamista ja kaikkea muuta, mutta sitten oli edelleen, silloin oli semmoinen iso kulttuurimuutos, että yhtäkkiä kaikki digitalisoitu siinä tekemisessä. Ja sitten oli kauhea vastarinta monen tyyppeille ja moni jäi pois. Sitten tuli uudestaan, ehkä vähän sanotaan, että ne tyypit, sitten tuli tämä some ynnä muutos joskus 2005, 0-10 sillä välillä, muutti kaiken. Joo. Ja nyt mä en puhu internetistä, vaan somesta. Internet on ollut aina semmoinen, vaan musta on jotain. Mutta ennen kaikkea se on tekeminen. Ja sitten tuli kaiken näköisiä VR-juttuja ja kaikkia muita tuossa välissä, ja sitten tuli AI. Että me ollaan vaan mukaudutaan tässä maailmassa. Mutta se, mikä tämä meidän talous tässä ympärillä on, niin me ollaan kumminkin aika pieni, nyt puhutaan vaan Suomesta, me ollaan aika pieni ala. Mutta me ollaan kumminkin tosi kärki siellä. Meidän tekeminen vaikuttaa älyttömän iso osa asioita sit kumminkin, mikä on aika paradoksaalista. Sillä jos ajatellaan, että se markkinointibudjetti on se joku, mitä se oli, se prosentti firmalla keskimäärin vastaava. Joo, siis se on, muissa maissa se on korkeampi. Niin, helposti. Mut niin, mä aina joku selviää ja aina joku muuttuu eteenpäin. Se on ehkä mun fiilis. Mä yllätin itteni tuossa, että mä lähdin takaisin yrittäjäksi. Mutta sitten toisaalta kyllä mä jaksan uskoa, että hyvät ideat ja toteutukset ja kaikki muut, niin se ne tyypit tulee tekemään duunia, jolla on tämmöinen ajattelu, että pystyy, mutta talous on ympärillä aina semmoinen kuin se on, että se on ollut aina, siis se on silloin... mun mielestä sen takia mä oon kyllästynyt puhumaan siitä, että mä ymmärrän, että se on meidän niin sydäntä lähellä, koska se koskettaa meidän elämää, mutta meidän täytyy jotenkin mukautua siihen, että sellainen, ja sitten, niin, en mä tiedä. Sä puhuit mukautumisesta. Mä voisin tulkita, että se on jotain sitä, että sä luot, kehität tapasi
tehdä sitä sun työtä jotenkin kiinnostavasti, jotta joku haluaa maksaa sulle siitä. Että sehän se on se koko pointti, että niin kun, musta se, niin. Jotkut aina selviää, että siis se on valitettavaa vaan. Ja sitten niin kuin, niin en mä tiedä. Tää on vaikea silleen, koska mun pääpointti tässä on se, että, niinku, että sellainen, että meidän niinku, että meidän vallitseva ympäristö on se, mikä se on vaan. Että siihen on vaan pakko jotenkin mukautua. Ja sitten se on tosi traagista ynnä muuta, mitä siinä tapahtuu niinku isoja, kun isot asiat muuttuu ympärillä. Mutta sitten toisaalta niin mä väitän, että suurin osa alan tekijöistä on yrittäjähenkisiä, niin kuin friikkuja ja muita. Et meidän vaan pitää jotenkin mukautua siihen. Et siis se ei auta, että me niin valitetaan siitä, mun mielestä. Vaan, joo, ei täällä ilmoita nyt. Se on ihan niin kuin, siis, että sit pitää adaptoitua. Aina on, siis, jos ajatellaan vaikka, että mistä sä oot aloittanut, kun sä aloit tekemään spotteja, niin mä kuulin yhden, en tuontoyhtiön nimeä, mutta että alta 500 tonnin ei tehty mitään. Siis 90-luvun 2000-luvun taitteessa. No mä en ollut silloin. Et oo. Mutta silloin oli täältä vielä. Oli isoja toimijoita. Kuinka moni suomalainen on tähän hetkellä 500 tonnin tuotannon. Niin No ja siis eihän semmosia ole. Mutta mä tarkoitan siis tällä se, että tämä maailma, niin kun, että se muuttuu johonkin suuntaan, ja sitten pidemmän välillä tippuu tosi paljon, mutta sitten toisaalta taas niin me aina keksitään jotain. Et niin kun, ja me ollaan tässä nyt puhuttu siis tuosta, sä sanoit, että se Canonin 5D niin kuin mullisti sun maailman, mutta sehän mullisti oikeastaan tavallaan niin kuin myöskin koko tuotantomaailman. Koska yhtäkkiä valokuvaaja ottikin videota ja se näyttikin joltain. Ja siis se on niin kuin tekniikan kehittymistä. Ja tekniikkahan se on pienentynyt. Et nykyisin niin kuin vedetään tuolla, niin kuin, on tullut tuotantoyhtiöitä, mitkä kuvaa pelkästään kännyköillä. Ja siis ne saattaa pyörittää 1 000 000 euron liikevaihtoa, joka on niin kuin suomalaiselle tuotantoyhtiölle. Tätä mä tarkoitan, että mukaudu. Että niin kuin meitä on niitä leijereitäkin on niin paljon, missä ollaan. Ja se on... Koska kaiken tämän keskiössä, tähän nyt lopetetaan tämä podcasti, mutta siis sillä välineellähän ei ole sinänsä väliä. Ei ole, siis no, sen verran musta vielä, mulla ei ikinä ollut. Siis se, että mulla niinku, mua aina naurattaa siis vaikka ensi viikolla kuvaukset ja mun ainoa ohjaaja, mä halusin vaan puhtaan linssin. Että mä oon ihan sama mikä merkkinen se on. Mut siis niinku siis silleen, niinku, ja sit mulle niinku kamerat, mä en tiedä mitään niistä. Mä en ymmärrä yhtään mitään teknistä. Sä oot siis kuvaaja? Mä oon kuvaaja, niin mä oon ollut siis 20 vuotta kuvaaja. Joo. Mut mulle ne on... Sulla on hyviä assareita. Niin, mulla on helvetin hyviä assareita. Ja sit puhutaan softista kaikesta. Ne on vaan niinku työvälineitä, ne on semmosia jotain, niinku, niistä tulee erilaisia luukkeja, niistä tulee jotain tapahtuu. Et niinku, se on yksi juttu, mut sit tästä mä tarkoitan sen mukautumisella, että taito hyödyntää niitä. Että koko ajan tulee uusi sukupolvi ja niin kaikkea uutta jengiä, jotka hyödyntää taas erilailla. Se teki tolleen ton. Niin ja sitten puhumattakaan nyt niin mitä AI tekee ja sit niin auttaa niin monessa asiassa, vaan niin se tulee jo, siis, tai se on jo niin se on tosi hyvä, että niin mihin se pystyy jeesaamaan. Mutta sekin vaatii taitoa. Just itse asiassa niin kuulemma Briteissä, mä just tulin jonkun uutisen, että niin kun alkaa tekemään jotain animaatiopläjäystä sillä, ja sinne on kutsuttu ympäriinsä niin joku ihan Hollywood-animaatioässäkkä. Siis AIlla? Joo, puhtaasti, mutta totta kai se on siis oikeat, niin kun, oikeat tyypit korjaamassa niitä asioita, mitä se tekee väärin. Niin. Mutta kauan tarvii enää korjaa. Niin kun, joo, siis se on hurja kehitys. Niin. Semmoinen. Mutta eli siis sitä luovuutta kohti ja luovuuden esille nostamista. Niin. Välineistä 5. Tähän vedetään, kuulkaas, niin sanottu jälkiklaffi nyt vielä. Mulla on ollut vieraana täällä Aleksi Koskinen. Toivottavasti viihdyitte ja kiitos Aleksi. Hyvät läpänderit ja jutut. Direct Talk. Kiitos.